Kaiutinjärjestelmiä löytyy nykyään erittäin monenlaisia. On klassisia kaiutinjärjestelmiä, on multiroom-järjestelmiä, on ääniohjattavia järjestelmiä, soundbaareja, langattomia kaiuttimia. Meillä löytyy kaikkien valmistajien useita eri vaihtoehtoja, joita voi myös kuunnella kaikissa Gigantin myymälöissä. Tulkaa käymään myymälässä testaamassa ja kysykää apua, niin me autetaan kaikissa asioissa. Bluetooth-kaiutinta valitessa tärkeintä on tietää, minkälaiseen käyttöön laite tulee. Käytetäänkö sitä rannalla, käytetäänkö sitä reissussa, onko se kotona pöydällä, miten pitkään sen akku tulee kestää, tuleeko sen kestää vettä, hiekkaa, pölyä. Meillä on iso valikoima laitteita, joita voi kuunnella myymälässä, joita voi testata myymälässä, ja meiltä löytyy myös aina apua liittyen kaikkiin kysymyksiin. Kun ostat kaiutinta, sun kannattaa miettiä sitä, että minkälaiseen käyttöön se on tulossa. Onko se sulla matkakaiuttimena, onko se sulla kotikäytössä, yhdistätkö sen kotona johonkin äänentoistojärjestelmään, vai mitä sen pääkäyttötarkoitus on. Kaikkiin näihin tilanteisiin meiltä joka tapauksessa löytyy ratkaisuja, eli meidän myymälästä löytyy lähtökohtaisesti jokaiseen tilanteeseen oikea ratkaisu, joita voi myös testata meidän myymälöissä. Multiroom-järjestelmä tarkoittaa sitä, että useampi kaiutin eri huoneissa on kytkettynä samaan äänentoistojärjestelmään. On mahdollista esimerkiksi, että kaikissa talon huoneissa soi sama musiikki, tai vaikka että olohuoneessa ja vaikka makuuhuoneessa soi eri musiikki. Näitä järjestelmiä on helppo ohjata esimerkiksi älypuhelimen kautta, ja nämä on myöskin aina laajennettavia, eli kaiuttimia pystyy aina hankkimaan jälkikäteen myöskin lisää. Kaiuttimen sijoittaminen huoneessa riippuu aina vähän siitä, että minkälaiseen tilaan se on tulossa, mutta nyrkkisääntönä kannattaa pitää sitä, että jättää seinän ja kaiuttimen väliin jonkin verran väliä. Riippuen siitä, minkälainen kaiutin on kyseessä, on myöskin sen sijoittaminen aina vähän erilaista. Tästä voi myös keskustella meidän myymälöissä meidän osaavan myymälähenkilökunnan kanssa.